No niin, morjesta. Mä ajattelin, että puhutaanpas vähän siitä, että mihinkä käytettyihin autoihin mahtuu oikeasti 5-henkinen perhe istumaan. Ja mä oon nyt testannut aika montaa. Nyt puhutaan käytetyistä sähköautoista hintaluokassa noin 25-35 tonnia suurin piirtein. Tää on vähän tämmönen tarinavideo, koska mulla ei ole niistä nyt semmoista niin kuin varsinaista videomatskua, joten tätä voi nyt sitten vaikka kuunnella, jos haluaa. Mutta toisaalta tää on nyt myöskin ensimmäinen video, missä mä teen tällaista niin kuin 2 järkkärin videotestiä tässä. Joskus mä oon vähän 2 kameralla kuvannut niin kuin toisella pientä lähikuvaa, mutta nyt molemmat osoittaa meikäläisen naamaa. Mun on tosi vaikea valita, että kumpaa mä niin kuin kattosin. Mutta sanokaapas te, että kumpiko teidän mielestä näistä on se uusi kamera, eli onko se tämä kamera vai onko se tämä kamera, niin toinen näistä on tuoreempi ja sitä kautta tietysti parempi, mutta onko sillä mitään eroa, onko mitään merkitystä, niin kommentoikaa. Mutta puhutaanpa nyt niistä autoista kuitenkin. Eli siinä mun 10 tonnin spesiaalivideossa mä tosiaan mainitsin, että meillä on tarvetta ehkä vähän suurentaa sähköautoa jossain kohtaa, koska nyt meillä on sitten toi uusi kaukalossa matkustava pikkutenava ja sitten 2 teiniä ja kaikki pitäisi saada kyytiin sinne autoon takapenkille jollakin konstilla. Ja toi Model 3 nyt ei aivan kaikkein paras ole siihen tarpeeseen sitten. Niin nyt on sitten koitettu metsästä, että mikä se sopiva olisi ja teiltäkin tuli tosi paljon hyviä vinkkejä siellä kommenteissa ja siltä pohjalta sitten on vähän niitä testailtukin tuossa ja voi pojat, kun täällä on kuuma täällä kämpässä, täällä ei oikein hävinnyt tämä ilmanvaihto ja on taas varmaan 30 lämmintä tuolla pihalla. Mutta tämä on muutenkin jotenkin jännempää, kun 2 järkkäriä tuijottamassa tuossa, niin heti tuli semmoinen niin vähän kuumottavampi olo jollakin lailla. Aivan niin kuin olisi jossakin oikeassa studiossa. Mutta joo, hei. Siellä mun kommenteissakin siellä videossa nousi muutamia hyviä ajatuksia ja mä oon nyt testannut sitten, tai me ollaan testattu koko porukalla, tungettiin siis tuolla autoliikkeessä kaikki kyytiin erinäisiin käytettyihin sähkäreihin ja katsottiin, että mihinkä nyt sitten mahtuu. Eli kyse on tietysti siitä lähinnä takapenkistä, että riittääkö siinä se leveys sillä, että kun sinne pistetään se vauvan kaukalo isofiksiin kiinni, naks, niin vieläkö sinne mahtuu sitten ne teinit siihen istumaan. Lähinnä tietysti se keskipaikka on niin kuin se kaikista ahtain sitten monesti, niin miten se tulee toimimaan. Ja sanotaan nyt tähän alkuun, että oli tosi yllättäviä nämä tulokset kyllä ainakin itselle, että vähän niin kuin odotin jotain ihan erilaista, kun lähdin sinne ajatuksella, että iso on varmaan iso sieltä sisältäkin, niin ei se välttämättä ole aivan niin silloin, kun on ne isofiksit ja kaukalo kyseessä. Mutta aloitetaan vaikka siitä, että se Model Yhän oli semmoinen, mitä tosi paljon siellä mun videon kommenteissa suositeltiin. Ja se tavallaan se sitten rupesi kiinnostamaan, että joo, totta kai se pitää kokeilla. Sehän nyt olisi niinku helppo askel tuosta Model 3 sitten niinku eteenpäin. Se on käytännössä niinku sama auto, mutta vähän niinku pistetty enemmän hiivaa siihen taikinaan, että se on pullistunut niinku isommaksi sitten se koppa siinä. Mutta ihan oikein siellä kommentoitiinkin sitten, ainakin pari siellä sanoi, että ei se kyllä ole se niinku lantiotila yhtään sen isompi siinä Model Yssä mitä 3:ssakaan. Ja no saman totesin kyllä itsekin, kun menin Googlelta kysymään, niin sehän on aivan sama niin kuin tavallaan se lantiomitta siellä takapenkillä, että vaikka se auto on muuten paljon suurempi niin kuin tiloiltansa, niin se ei niin kuin siinä suhteessa niin kuin kuitenkaan hirveästi auta tähän ongelmaan. No, sitten kokeiltiin tietysti ihan käytännössä, että miten se on, niin se on just näin, että kun sinne meidän porukan tunkee sisälle, niin se on aivan yhtä ahdas se takapenkki, mitä tuossa 3:ssakin. Eli joo, voisi siihen vaihtaa ja saisi lisää tilaa, mutta ei se niinku sillä lailla mitään hyödytä, että yhtä lailla siellä nyt, joka istuu siinä keskipaikalla, niin toinen käsi on siellä kaukalon päällä näin ja toinen sitten niinku limittäin siellä vieruskaverin olkapään kanssa, niin ei se tietysti ole kauhean ergonominen pitemmän päälle ole, että voi sitten vanhemmalla iällä tulla sanomista, jos yksi lapsista on niinku sitten kasvanut tämän näköiseksi, niin ei se ehkä ole sitten kauhean kiva. Eli pakko todeta, että kyllä se Y putoaa niinku tältä listalta, että sillä ei saada niinku semmoista hyötyä, että olisi mitään järkeä lähteä autoa vaihtamaan. Mutta riittäähän näitä isoja sähköautoja sitten toki vielä muitakin. Ja Model S:hän tietysti olisi myös sieltä Teslan valikoimasta semmoinen, mikä se ehkä jopa itseä vähän niin kuin eniten kutitteli, että siinä jotenkin niin kuin se järki ja tunnepuoli sillä mukavasti löi kättä, niin kuin, että mä olisin tykännyt kyllä varmaan semmoisella ajaa. Se olisi niin kuin korjannut sen alustaongelman, että sitten olisi ehkä niin kuin mukavampi ajella kuin tuolla nykyisellä 2019 3:lla, joka on aika jäykkä, niin ilma-alusta, niin nami, silloin olisi varmaan kiva päästellä ja muutenkin hyvän näköinen auto, oman mieleen ehkä niin parhaimman näköinen näistä niin kuin vaihtoehdoista, mitä on. Vähän tietysti yksilöistä riippuen, mutta niin kuin
hyvillä spekseillä, kromit piiloon teipattu ja näin, niin aika jees. No, sitäkin piti sitten tietysti kokeilla ja pistettiin porukka sinne ja no takaluukkua katsottiin ensin, että ehkä jo isompi kuin kolmosessa jonkun verran, mutta vähän niin kuin eri mallinen tietysti ja näin, että ei mikään niin kuin hirveä parannus ehkä sen osalta, mutta ihan samalla lailla takapenkki oli vain liian tiivis. Että vaikka se auto on kanssa isompi niin kuin monella lailla ja siellä olisi niin kuin 4 henkilön varmasti niin kuin oikein mukava matkustaa, niin 5 hengelle, niin varsinkaan tuon Isofiksin käytön kerran niin ei toimi. Eli vähän haikein mielin sain hylätä sen ajatuksen sitten, että S:llä pääsisi ajelemaan. En tiedä, voi olla, että väistin luodin siinä sitten muutenkin, mutta se kuitenkin jollakin lailla olisi houkuttanut. No sitten lähdettiin katselemaan, että mikäs voisi olla semmoinen sitten oikeasti iso. Siellä oli myynnissä muun muassa näitä Audin e-tron jälkeen ensimmäisiä Fatronia 55 sellainen ja sehän on niin kuin valtavan kokoinen auto ja olen semmoista ajanutkin joskus ja ihan kiva auto kyllä ajella, niin ei muuta kuin takaovet auki ja väki sisälle ja saatiin todeta aivan sama, että tämä on liian pieni. Se takapenkki oli siinäkin niin kuin aivan turhan pieni ja se ehkä suurimmaksi osaksi johtuu siitä, että siinä oli sitä niin kuin muotoilua jonkun verran siinä penkissä, että silloin kun siinä takapenkissä on ne niin kuin selvät istumakuopat tavallaan tehty ja sitten sinne reunaan jää sitä semmoista niin kuin koroketta vähän, niin sitten se tietysti aika paljon määrittää, että missä sen niin kuin Isofiksi kiinnikkeittenkin pitää olla ja sinne jää ehkä entistä enemmän sitten niin kuin sinne oven ja kaukalon väliin sitä hyödyntämättä tai tilaa, mitä ei pystytä hyödyntämään, niin ei ollut hyvä ja muutenkin niin kuin se ei vaan riittänyt, vaikka siinäkin muuten tilaa on paljon ja niin kuin olisi ollut kyllä myös laillansa ihan mielenkiintoinen auto. Ehkä omia haasteitaan niissäkin varmaan sitten voi ainakin se vanhemmissa olla, mutta ei auta ruksit päälle siihen e-troniin sitten kanssa. No sitten Enyaq Skodalta on tietysti semmoinen, mikä on ollut mielessä ja jollakin lailla kans ihan ulkonaistakin tykkää jossain määrin ja tuossa naapurihommas hiilettain uuden semmoisen ja hyvän näköinen ja näyttää kohkaalta ja muutenkin on niitä tuossa vähän päässyt katselemaan, niin olisi jollakin lailla ehkä niin kuin kans mielenkiintoinen ja sitä siinä katseltiin, että joo, kontissahan on hyvin tilaa, se olisi ollut niin kuin sikäli niin kuin ison näköinen, mutta jälleen kerran sama ongelma, se takaistuin on aika kapea ja se niin kuin ei vaan riittänyt siinäkään, että vaikka Enyaq niin kuin se ehkä niin kuin sillä lailla näiltä käyttötiloiltaan, niin olisiko jopa ollut niin kuin tavallaan kaikkein paras näistä tähän astisista, mitä on kokeiltu, mutta siltikin se takapenkki niin kuin jäi ahdistamaan. Että niin kuin laillansa hassua, että niin kuin tuo on sellainen asia, mikä niin kuin rajoittaa näin paljon, että vaikka muuten on tosi tilava auto ja näin niin kuin sopisi tosi hyvin. Varmasti on niin kuin just tämmöiseen niin kuin tarpeeseen niin kuin autoa kehitetty, että olisi tämmöinen loistava perhevankkuri, missä on paljon tilaa sitten koko porukalle reissata, niin ei se kuitenkaan sitten tällä lailla toimi. No joo, eli ruksit päälle Enyaqille sitten myöskin. Oli aika iso järkytys kyllä mulle ja jotenkin, niin kuin, että miten tämä voi olla näin, mutta ei siinä auttanut muuta kuin todeta, että kyllä se vaan näin on, että vaikka kuinka sitä porukkaa sinne takapenkille yrittää niin kuin asetella, niin kun ei mahdu, niin ei mahdu. Mutta seuraava juttu oli sitten kans hyvin mielenkiintoinen, eli vähän niin kuin sisarmalli ID4, niin kokeiltiinpa sitäkin ja kappas, sinnehän rupesi mahtumaan. Eli jotenkin se ID4 takapenkki on sitten kuitenkin tehty niin, että sinne mahtuu paremmin, mitä sinne Enyaqin takapenkille. Että vaikka ne autot on laillansa niin kuin samanlaisia, ei nyt toki niin kuin identtisiä, mutta samalle pohjalevylle tehty ja näin, mutta joku siinä takapenkin niin kuin asettelussa on sitten kuitenkin eri lailla, että sinne mahtuu selvästi paremmin sinne ID4. Ja se oli nyt niin kuin ensimmäinen semmoinen, mikä niin kuin voisi olla, että tämähän oikeasti voisi olla joku vaihtoehto meille, että siellä ei enää niin kuin oltu aivan olkapää suussa sitten siellä takana. Sitten yksi tämmöinen mielenkiintoinen kanssa, mitä siellä kommenteissakin heitettiin, niin Fordilta Mustangi Mach-E. Mulle vähän semmoinen auto, jota en ole kauheasti kyllä niin kuin katsellutkaan ja ei oikein ollut mitään niin kuin ennakko-odotuksia siitä, että okei, se on tällainen ja tietysti se nimihölmöily siinä vähän semmoinen niin kuin typerä, että miksi on tehty Mustangiksi, että kyllä mäkin nyt, vaikka on sähköautomies, niin kuitenkin on myös polttismies ja kyllä se vähän niin kuin sitä pikkusen harmittaa, että sitä Mustangin perintöä on sillä vähän niin kuin kepakolla tökitty sitten väärään sorttiin, mutta no se on se päätös ollut semmoinen ja eipä mullakaan ollut siitä oikein mitään muuta näkemystä siitä autosta muuta kuin tuo nimiasia. Niin
sitäpä sitten kokeilemaan kans ja johoo, sehän oli kans tilva sieltä takaa, ihan niin kuin se ID4, ja kyllä no, lapset tuumas, että pikkasen vielä ehkä tilavampi mitä se ID4. Siinä ei ero ollut kovin suuri, mutta niin kuin se oli aavistuksen ehkä sen Mustangin eduksi sitten kuitenkin. Niin sieltä nousi myös tämmöinen niin kuin toinen kandidaatti nyt sitten selvästi esiin. Eli näistä mitä nyt testattiin, niin 2 tosiaan oli tämmöisiä niin kuin ihan oikeasti niin kuin harkinnan arvoisia. Muut sai niin kuin hylätä sitten näistä. Ja toki semmoisia, mitä nyt sitten ei päästy testaamaan, niin Model X, niitä ei näyttänyt tässä maakunnassa olevan yhtään myynnissä ainakaan nettiauton pohjalta. Että toki autokaupat olisi pystynyt järkkäämään niin tarvittaessa sitten niin kuin koitettavaksi ja ei sitten mikään ongelma melkein olisi vähän tehdä reissua ja käydä kokeilemassa, mutta että ainakin nyt toistaiseksi on sitten se vielä testaamatta, että varmaan siinä se niin kuin 6-penkkinen konfiguraatio olisi niin kuin se järkevää, että siinä olisi kuitenkin tilaa, mutta sitten kuitenkin niin kuin sitä ei ole pakattu täyteen sitä niin kuin keskiriviä siinä. Niin. Voisi olla, mutta kyllä mua vähän hirvittää ne ovet siinä ja muutenkin, kun niin sitten vähän on jo ikää semmoisella X:llä, mikä tähän hintahaarukkaan menee, että sitten kun mä sitä tuossa talvella säilytän pihalla niin kuin 3 kanssakin välillä vähän oli takkua niillä laseilla ja ovilla, niin minkämoista se mahtaakaan olla sitten sillä X:llä, jossa on ne semmoiset niin kuin mitkä on kattuota, niin västäräkin ovet sitten siinä, niin kyllä se vähän hirvittää. Olen kuullut niistä kauhutarinoita. Niin ei sillä lailla nyt aivan täysin houkuta, vaikka toisaalta kyllä. Kyllähän nuo korealaiset nyt sitten on myös vielä testaamatta, että miten se joku EV6 tai Ioniq 5 esimerkiksi voisi olla, niin ne olisi tietysti myös ihan mielenkiintoinen tsekata. Mutta ei nyt ole tässä kohtaa vielä ainakaan niitä sitten kokeiltu. Mutta sitten nämä 2 kandidaattia, jotka oli niin kuin tiloiltaansa riittäviä, niin otettiin sitten ihan koeajoon myöskin. Ja me mentiin ensin sillä ID4 ajelemaan. Se oli takamoottorinen, eli niin kuin teknisesti se niin kuin basic karvalakki, onko se reilu 200, joku 204 heppaa vai mitä siinä nyt sitten onkaan. Mutta siellä oli sisälle otettu herkkuja aika paljon, että se oli kyllä tosi nätti. Siellä oli, niin kuin, oli ruskeata nahkaa ja valkoista ja kaikkea tämmöistä siellä sisällä, että se oli sillä lailla kiva ja penkit oli asialliset. Siinä oli reisituen säädöt ja sillä niin kuin hyvän tuntuiset penkit kyllä kaikin puolin. Että oli siinä niin kuin hyvät puolensa, mutta sitten kun sillä käytiin ajelemassa, niin olihan se tosi hengetön, kun Teslasta siihen vaihtoi, niin kuin apukuskin penkiltä kysyttiin, kun kiihdytettiin rampista, että ai onko sulla kaasu pohjassa? Niin joo, oli, mutta ei hirveästi niin kuin tapahtunut. Onhan se nyt kuitenkin iso auto ja sitten tehoa tulee niin kuin melko vaatimattomasti kuitenkin tuohon koko luokkaan. Niin, kyllä sillä pärjää, ei siinä mitään, jos on tottunut siihen, mutta kyllä siitä vähän tuli semmoinen, että oikeasti, että tällaiselläkö pitäisi sitten, että pitäisi ehkä sitten, totta kai jos laittaa lisää euroja niin, tai ottaa enemmän ajetun, niin sitten saisi niitä nelikkoja ja näin ja pystyy parantamaan, mutta muutenkin niin kuin sitten sen 4 koeajon päätteeksi siinä vähän oltiin, että no ei tässä no oikein tässä autossa niin kuin oikein mitään vikaa sinänsä varsinaisesti ollut, jos ei noita tehoa ja tämmöistä niin kuin ajattele, mutta kuitenkin niin kuin, ei se oikein niin kuin kutkutellut tunnepuolta niin kuin millään lailla, että se oli vähän semmoinen, että no tämmöisellä kai sitä nyt sitten täytyy ruveta ajelemaan. Ja ei siinä, no sitten vähän oltiin, että okei joo näin, mutta kuitenkin oltiin, että no pitäisikö sitä Mustangia kanssa kokeilla ja mentiin sitä testaamaan ja se olikin niin kuin jollakin lailla niin kuin omaan käteen paremmin sopiva, että se oli niin kuin positiivinen yllätys, että ehkä siinä ne odotukset oli niin kuin tosi matalalla toki, että kun ei ollut mitään niin kuin ajatusta siitä, että tiesin, että tuommoinen auto on olemassa, mutta ei niin kuin ollut yhtään mitään ajatusta, että minkälainen se voisi olla ajaa tai muuta, niin se oli ihan positiivinen yllätys kyllä, että jotenkin se ajotuntuma oli niin kuin aika kiva siinä, vähän pompottava alusta siinä on, mutta niin kuin, ja no penkit siinä on selvästi heikommat, että ne kyllä niin kuin oli semmoiset vähän niin kuin jakkarat, että siinä sivuttaistukea nyt selkänojassa oli jonkun verran täällä, ehkä käytännössä enemmän kuin miltä se niin kuin näyttää se penkki. Se näyttää tosi littanalta niin kuin silmillä katsottuna, mutta kyllä se nyt kuitenkin on syvennystä sitten jonkun verran. Mutta sitten siinä ei justiin ollut sitä reisituen säätöä, mistä tykkäisin kyllä. Ja muutenkin, niin kuin, vaikka se on sähköpenkki, niin ei siellä ollut mitään, niin kuin, että olisi saanut niin kuin ristisälän tukea säädettyä tai muuta. Että ihan perus kippaus ja nosto ja
olikohan sitten sen etuosan kallistustakaan, en ole varma. Ei tainnut itse asiassa olla sitäkään. Niin aika semmoiset simppelit penkit, että siinä olisi niinku ehkä ollut niinku semmoinen parantamisen paikka kyllä Fortilla. Tai en tiedä, kun mielestäni sitten ei niinku lisävarusteena taida saada parempia, että saisi edes ruksattua paremmat, niin se olisi niinku hyvä. Mutta kuljetustilan osalta se Mustangin takaluukku ei nyt mikään kauhean suuri ole. Se litroiltaan on pienempi kuin ID4. Siinä oli joku ainakin 100 litran ero taisi olla, kun jossakin niitä katoin videoita noista vertailuista, niin et siinä se kyllä se Mustangi häviää 4, että sitä ei ole siellä sitä tavaraa, mutta toisaalta sitten tuossa Mustangissa on sitten se frankki siellä edessä, mitä ei sitten taas tuossa ID:ssä ole. Ja että se tasoittaa sitten jonkun verran. Ja se frankki on noin silmällä katsottuna ehkä samaa luokkaa, mitä tuossa Model 3 saattaa olla vähän isompi, se on ehkä vähän syvempi tuossa Mustangissa. Mutta semmoset sieltä sitten niin kun tuli ajatukset näistä koeajoista, että ehkä niin kun aavistuksen sinne Mustangin puolelle niin kun pisteet siinä meni. Ei se ID4 missään tapauksessa niin kun huono ollut, se vaan niin kun ei, se oli vähän semmoinen jotenkin kliininen tai semmoinen, että siitä ei tullut mulle. En mä tiedä, onko se mulla jotenkin muutenkin sitten, että kun mulla ei koskaan vakkiautoa niin kuin ollut, ja ei mulla ole mitään niitä vastaan, mutta ihan hyvin meillä olisi voinut olla joku Skoda tai Volkkari tässä matkan varrella, mutta ei vaan jotenkin ole tullut, että mulla ehkä vähän jotenkin, ne ei sitä tunnepuolta jotenkin niin kuin meinaa kutkutella ollenkaan, niin ei vaan ole sitten niin kuin koskaan löytynyt sitä yhteistä säveltä niiden merkkien kanssa, mutta ja ehkä vähän sama tässäkin, että kaikki periaatteessa hyvin, mutta vähän semmoinen, niin kuin, että olen harmaa, niin se jotenkin siinä vähän niin kuin tökki, että Mustangissa taas sitten oli sitä luonnetta vähän enemmän, niin ehkä se alitajuisesti sitten niin kuin kutkuttelee, vaikka siinä on vähän sellaista niin kuin typerää amerikkalaista mahtipontisuuttakin siinä muotoilussa, mutta jotenkin mä ehkä tykkäsin siitä kuitenkin sitten, niin kuin, että siinä on vähän sitä omaa meininkiä sitten kuitenkin. Mutta tämmöisiä ajatuksia syntyi noista kokeiluista ja kyllä se tietysti niin kuin iso siirtymä tuosta Model 3 sitten on näihin tämän tyyppisiin autoihin, missä istutaan korkeammalla ja meno on pehmeämpää, auto on selvästi suurempi, niin on hyvin erilaista, tehoa on vähemmän. Se Mustangikin oli takaveto, mitä kokeiltiin, että toki tehokkaampi on mitä se ID4, siinä oli joku vajaa 300 heppaa, mutta silti pystyykö luopumaan nelivedosta. Joskus on ollut puhetta, että se on semmoinen saavutettu etu, josta ei voi luopua, mutta jos kuitenkin lompakkoakin vähän pitää kuunnella aina välillä, niin kyllä sitten jonkun verran joutuu maksamaan lisää käytettynäkin siitä nelikosta ja näin, niin en tiedä. Talvella harmittaa, jos ostaa takavedon, mutta tässä kohtaa tuntuu, että ehkä takavedollakin voisi pärjätä. Ainakin nyt tämän aikaa, mitä sitten tarvitaan tämmöistä isoa autoa, että jos tässä nyt tämä niin tilan tarve on niin se primäärikriteeri tavallaan, niin voisiko olla niin, että tässä nyt sitten joustetaan muista kriteereistä jonkun verran ja katsotaan sitten 3 vuoden päästä, että mikä se sitten se seuraava auto on. Katsotaan. Mutta oli hyvin mielenkiintoista ja en ole yllättynyt vain sen takia, että saisin teidät katsomaan tätä videota mahdollisimman pitkälle, vaan ihan aidosti yllättynyt siitä, että miten isoja eroja siinä niin kuin takapenkin osalta voi olla. Tai vaikka se olisi niin kuin kuinka valtava niin kuin auto, niin se voi silti olla sössitty se takapenkki niin, että sinne ei niin kuin tollaista settiä vaan saa laitettua järkevästi. Niin se on kyllä aika jännä. Varsinkin joku Enyaq, mikä selvästi niin kuin profiloituu niin kuin semmoiseksi tähän tarpeeseen olevaksi autoksi mun mielestä, niin miten se voi olla niin ja miksi se ero ID4 on niin iso? En ymmärrä. Sekin on jännä, miten se niin kuin tosi paljon se on vain siitä muotoilusta ja sen Isofixin sijoittelusta kiinni, että jos niitä lukuja katsoo, niin ne erot on tosi pieniä. Että mä katsoin esimerkiksi se Mustangi se oli 2 senttiä tai vähän päälle niin kuin leveämpi se lantiotila, mitä tuossa Model 3. Että puhutaan siis niin kuin tosi pienestä ja silti niin kuin se käytännön tila sitten on huomattavasti suurempi. Outoja juttuja. Ehkä voi vaikuttaa sekin, että se Mustangin takapenkki on semmoinen kirkonpenkki, siinä ei ole kauheasti muotoilua, niin sitten se sijoittelu sille Isofixille on varmaan saatu vähän sen reunempaan tai jotenkin sen tyyppistä, niin ehkä se sitten auttaa. Kuka tietää, mutta joka tapauksessa mielenkiintoista kokeilua, ehkä mielenkiintoista dataa nyt sitten sinne teillekin, jos joku samanlaista
ajatusta miettii, ainakin siellä joku kommentoi, että oli hyvin vastaavan tilanteen edessä, niin tuolta pohjalta kannattaa asiaa ruveta miettimään ja tietysti itse kokeilemaan, ja varmasti noissa kaukaloissa ja telakoissa voi myöskin olla eroja, että ei tämä nyt välttämättä ole semmoinen, mikä nyt sitten toimii niin kuin ihan ikuisesti kaikille juuri näin, mutta kuvittelisin, että kyllä se varmaan niin kuin se kiinnitys suhteessa siihen telakkaan niin kuin on aina siinä keskellä, että ei kai semmoisia, no en mä nyt tiedä, mutta tuntuisi oudolta, että olisi semmoisia epäkesko-isofiksejä, että ne olisi niin kuin vähän sivussa ja sitten tai se telakka olisi niin kuin tuossa ja ne kiinnikkeet näin, koska kyllähän se sitten helposti törmäystilanteessa lähtisi niin kuin vääntämään sitä niin kuin pikkaset niin kuin vinoon ne voimat siinä ehkä. Tältä pohjalta nyt sitten itse ainakin jatkokäsittelen tätä asiaa, että miten tässä nyt sitten toimitaan. Se on varmaa, että auton vaihtaminen on aina niin kuin taloudellisesti hyvin epäkannattavaa ja epämiellyttävää. Se ei huvittaisi, mutta ehkä tässä nyt on ajanut itsensä semmoiseen tilanteeseen, että jotakin on vaan niin kuin pakko tehdä, niin täytyy nyt sitten koittaa minimoida sitä tuskaa tässä niin kuin eri näkökulmista. Tietysti tässä on nyt sekin muuttuja sitten vielä tulossa, että kun kaukaloaikaahan nyt niin kuin ton vauvan kanssa ei tietysti ole loputtomia ja sitten siirrytään taas jonkinlaiseen erilaiseen istuimeen, niin miten se muuttuu se tilanne siinä kohdassa, niin on hyvä kysymys kans, että onko sitten taas aivan eri tilanne, niin voi olla, en tiedä, mutta nyt ei ollut sitä mahdollisuutta testata, niin sen voi tehdä joku muu sitten, tai sitten mä voin tehdä sitä myöhemmin, jos tarvetta tulee, mutta ei ollut tässä kohtaa. Me palaamme tämän aiheen pariin mahdollisesti sitten myöhemmin, jos jotakin sillä rintamalla tapahtuu, mutta palataan myöskin kamera-asioihin hetken päästä, eli muistakaa kommentoida, mitä noista kameroista tuumaatte, ja sitten voitaisiin vähän niitä käydä läpi noita kameroitakin, ja sitten mulla on tällainen tosiaan, minkä mä haluaisin asentaa, niin voisi siinä sitten samalla sitäkin laittaa, niin vaikka tämä on esteettisesti hyvin niin kuin miellyttävä tämä vatupassi tässä, kun siinä on vähän betoniakin mukana, niin mä olisin ehkä kuitenkin valmis luopumaan siitä, niin mulla olisi tällainen hieno teline sitten, mihinkä saisi kameran tähän sitten niin kuin ottamaan täältä ylhäältä päin kuvia sitten, kun mä tässä pöydän ääressä touhaan, niin katsotaan sitä sitten kanssa. Mutta tässä kohtaa minä sanon, että moro!